tilaa Aaltonen tosta maanantaista perjantaihin. Kello 12 saat tavaran sitten suoraan sähköpostiin. Joo. Hei, moni on kysynyt semmoista juttua, että mistä mä saan aiheita sisällöntuotantoon. Se on tärkeä kysymys ja hyvin, hyvin relevantti. Ja mä oon näissä videoissakin sanonut ja sanon sen uudestaan, niin kuunnelkaa ne kysymykset, mitä teidän asiakas esittää teille. Tilanteessa kuin tilanteessa. Mitä ne esittää verkossa, mitä ne esittää livenä, mitä ne esittää ennen kuin ne on closeaamassa diiliä, mitä ne esittää silloin, kun sä tapaat ne ensimmäisen kerran, mihin kysymyksiin ne kaipaa vastauksia. Se on sun sisällöntuotannon niin kuin ykköslähde. Jos sä istut palverissa ja te yritätte kreata jotain juttua, niin se luultavasti ei ole sille asiakkaalle merkityksellistä, vaan merkityksellistä on se informaatio, mitä se haluaa kuluttaa. Kato, sen se laittaa Googleen, siihen se tarraa sosiaalisessa mediassa, sen sisällön se kuluttaa, siitä se on valmis antamaan oman yhteystietonsa, nimen ja näin päin pois, jotta hän saa vastauksen siihen kysymykseen, mikä hänellä on. Ja, no niin, mennään sitten myyntiin. Mies kokeilee omaa myyntijengiä ja kysyy, että mikä on viimeisin kysymys, jonka sun asiakas esitti sulle? Sitten katsot, mitä ne vastaa. Osa ihmisistä muistaa sen. Ja osa kertoo. Joo, se kysyi multa, että mikä on toimitusaika. Se kysyi multa hintaa. Se kysyi multa, onko te referenssejä. Se kysyy, että sopiiko tämä tämmöisessä tilanteessa. Se kysyy jotain. Ja mä vastasin sille näin. No niin, hyvä, se on loistavaa. Mutta sitten jos sulla on semmoinen myyntijoukko, joka ei tiedä, ja katsoo sua silleen, että silleen tälleen. Sitten alkaa vähän hikoilemaan. Niin se myyntiporukka kaipaa oikeasti myyntivalmennusta aktiivisessa kuuntelussa. Ja siinä on semmoinen juttu, että jos et sä kuuntele sun asiakasta, jos et sä tiedä mitä se haluaa, mutta äärimmäisen vaikea taito. Googleta KVG, aktiivinen kuunteleminen. Mitä se tarkoittaa? Jos et sä nimittäin kuuntele sitä asiakasta, niin sä et voi ratkaista se ongelmia. Ja jos et sä voi ratkaista sen ongelmia, niin sä et saa diilejä, tai et sä kauppoja. Mitä tekee myyjä, joka ei muista mitä asiakas kysyy? Hän luultavasti odottaa omaa puheenvuoroaan. Se odottaa, kato, se kaveri selittää sille, että se on niin kuin ding ding, kaikki menee ohi. Ja sitten kun se on hiljaa, niin se pääsee sanoa, niin hei, meillä on tämmöinen, kato, Amerikasta tuli 200 näitä ja laitettaisiko tästä niin kuin 5 pahinta mahdollista juttua. Ja jos me asiakkaalta kysytään, niin se suuri asia on se, että myyjä ei ymmärtänyt mua. Tulee kohtaanto-ongelma. Näin. Elikkä rohkaise ihmisiä opettelemaan, mitä tarkoittaa aktiivinen kuunteleminen ja sitten sen jälkeen menemään ja testaamaan sitä omien asiakkaidensa kanssa. Ja tuomaan sitten ne asiakkaiden kysymykset markkinointiosastolle, eikö niin, jotta pystytään siitä tuottaa sisältöä, joka lähtee lentoon verkossa, joka nostaa trafiikkia, lisää konversioita, auttaa tekemään enemmän kauppaa. 25. päivä huhtikuuta Digital Sales Day. Tuu mukaan koko päivä digitaalista myyntiä, markkinointia, vastauskysymykseen, kuinka sä nivot yhteen myynnin ja markkinoinnin prosessin digitaalisesti ja menestyt siinä. Tuu mukaan, linkki löytyy tästä.